Joskus tuntuu siltä, että mä kaikissa näissä videoissa vaan valitan aina jostain mua huolestuttavasta ilmiöstä. Mutta tällä kertaa mulla on toivottavasti jotakuta inspiroivaa asiaa. Niin siis inspiroivaa tai ahdistavaa. Päättäkää itse, että kumpaa, kun mä oon kertonut, mitä täällä on puuhattu. Jotkut teistä on saattanut jo nähdä tämän jossain, mutta Yle Kioski on julkistanut ensimmäisen tulevaisuuden vaikuttajat listauksensa. Sen tavoitteena on tavallaan nostaa esiin uusia ääniä ja nuoria tekijöitä yhteiskunnalliseen keskusteluun. Tuolle listalle valittiin 9 alle 30-vuotiaista vaikuttajaa, jotka edustaa yhteiskunnan eri osa-alueita. Mun haluttiin tekevän niistä video, joten mä lähdin tapaamaan osaa kasvokkain ja osan kanssa juttelin sit Skypessä. Nyt näitä tulevaisuuden vaikuttajia on ilmeisesti kokoontunut täällä Suvilahdessa. Heistä otetaan tällaiset valokuvat. Niin mä menen nyt sinne juttelen niiden kanssa. Toivottavasti mä en pilaa nuhjuisella olemuksellani tätä tyylikästä tilaisuutta. Tän ei siis ole tarkoitus olla mikään objektiivinen listaus, vaan nämä on tyyppejä, joita niiden omalla alalla olevat ihmiset on ehdottanut ja joilla Raadin mielestä voisi olla jotain sanottavaa. Näitä tyyppejä valitsemassa oli aluksi esiraati, joka koostui yli 80 eri alan ammattilaisesta. Niitä pyydettiin nimeämään ehdokkaita, jotka heidän mielestä tuo jotain uutta omalle alalleen. Sen listauksen pohjalta 9 hengen pääraati, jossa mä sain kunnian olla mukana, valikoi, että ketkä nimetään tulevaisuuden vaikuttajiksi 2019. Mä oon nyt jutellut näistä tyypeistä kaikkien kanssa joko livenä tai Skypessä. Ja ne ihmiset on... Siiri Mäkelä on ilmastoekonomi, joka rohkaisee nuoria ihmisiä käyttämään omaa ääntään paremman maailman puolesta. Ja hän on myös yksi suomalaisen ilmastokeskustelun kantavista voimista. Mä oon tämmöisen Nuorten Agenda 2030-ryhmän puheenjohtaja. Me yritetään lobbaa näitä kestävän kehityksen tavoitteita meidän päätöksentekijöille, että ottaisiin ne vähän paremmin huomioon. Joonas Tuhkuri taas on tutkija, joka muun muassa hyödyntää isoja datamassoja, tätä big dataa, isojen kysymysten käsittelyssä. Mä oon taloustieteen tutkija MIT-yliopistossa Bostonissa. Mä tutkin yhteiskuntaa ja työtä uusilla aineistoilla ja usein sellaisilla vähän luovemmilla aineistoilla. Hän esimerkiksi keksi, että pakolaiskriisiin oltaisiin voitu varautua tutkimalla, että mitä jengiä googlettaa Syyriassa. Rebekka Kuukka, eli Jeboja, on muusikko ja musiikin moniosaaja, joka uudistaa tuollaisen taiteella sekä kulttuurikenttää että klubiskeneä Suomessa. Mä räppään ja mä oon DJ ja mä oon radiotoimittaja ja mä näyttelen. Sitten mä oon myös koira. Ja... Visa Sippola taas on Surgify-nimisen startupin toimitusjohtaja, tällainen innovoija. Visa alkoi kesken lääkiksen kehittää tätä startuppia, jonka tuote on lisäosa luukirurgiassa käytettyihin poriin. Surgify kehittää musta uutta kirurgian teknologiaa, millä pystytään leikkaamaan luuta turvallisesti oikeastaan missä tahansa osassa kehoa. Mä en ole mikään asiantuntija, mutta ne sanoo, että tämä keksintö voi säästää ihmishenkiä. Katja Toropainen on Inclusive-hankkeen perustaja. Tämä teknologia-alan vaikuttaja haastaa suomalaiset yritykset miettimään monimuotoisuutta. Miksei esimerkiksi teknologia-alalla ole enemmän vaikka naisia? Pari viime vuoden aikana, kun mä seurasin maailmalla teknologia-alaa, kun johdin Sloshin ohjelmaa, niin huomasin, että näistä kysymyksistä puhuttiin tosi paljon ja maailmalla. Ja Suomessa tästä ei ollut vielä puhetta, niin sit mä haastoin nopeasti kasvavat suomalaiset teknologiafirmat raportoimaan heidän monimuotoisuustilastoita. Arthur Jesus Inkero on taiteilija. Tämä tyyppi tekee todella omaperäistä taidetta, jossa hän esimerkiksi muokkaa omaa kehoaan eri rooliin ja samalla monipuolistaa keskustelua sukupuoli-identiteetistä. Mä tutkin maskuliinisuutta ja ehkä sille laajemmin länsimaista kulttuuria. Susanna Gembeke on stylisti ja muotitoimittaja. Susanna ei ole ainoastaan päässyt todella kilpailulla alalla kansainvälisiin hommiin, vaan siellä sit ollessaan pyrkii aina nostamaan esiin suomalaisia suunnittelijoita ja suomalaisia vaatemerkkejä. Tie ei ole ollut ehkä välttämättä ihan se tavanomaisin. Alkoi niinku yrittäjän elämä tosi nuorena ja 18-vuotias asti, niin tehnyt sit freelancerina ja... Kaisa Ojala on somevaikuttaja, nikillä aktivisti Kaisa. Kaisa on esimerkillinen aktivisti, joka murtaa ennakkoluuloja vammaisista jakamalla elämäänsä ja mielipiteitä ja tyyliään avoimesti somessa. Mä en mä ihmisten ennakkoluuloja ja kertoo semmoisistakin asioita, mitä ei ole ehkä puhuta. Maria Katajavuori on biologi ja tieteen popularisoija. Maria tekee tieteestä ymmärrettävämpää ja ravistelee meitä ilmastonmuutoksen karuilla faktoilla, mutta osaa luoda myös toivoa. Tällä hetkellä mä tutkin ilmastonmuutoksen ja kasvinsyöjien vaikutusta pohjoiseen kasvillisuuteen. Eli siinä oli meidän listaus. Nämä tyypit on siistejä. Ne saa enemmän aikaan kuin minä.
tai sinä, ei mulla muuta, moro. Jee. Niin sellaista tässä jäi vielä miettimään, että vaikka tällaisen listauksen tarkoitus on nostaa uusia ääniä ja ehkä inspiroida jotakuta, niin voiko tämä sittenkin toimia myös toisinpäin? Mä oon itsekin tehnyt jotain videoita siitä, että millaista on nykyajan yksilökeskeisyys, miten ihmiset tekee itsestä tai henkilöbrändejä, työelämä muuttuu vaativammaksi, ihmiset kokee paineita menestyä ja tuottaa asioita. Mua jää vähän hirvittämään se, että miten jos tällainen vaikuttajalistaus vaan aiheuttaa lisää tollaisia paineita niille ihmisille, jotka tästä kuulee. Siksi mä halusin ton niinku pelkän hehkutuksen lisäksi puhua näiden ihmisten kanssa siitä, että miten ne itse ajattelee omasta työstään ja omista tekemisistään. Että onko ne jotain superihmisiä, jotka herää aamulla 5 ja sen jälkeen tekee kaiken jotenkin luonnostaan vaikuttavammin kuin muut. Tällaisia meidän kohtaamiset oikeasti oli. Mä itse aina katkeroidun, jos jossain kehutaan mun ikäisiä ihmisiä, jotka menestyy jossain. Niin mitä mieltä sä oot tällaisesta, että tehdään tällaisia listauksia? No mä ajattelen, että loppujen lopuksi se, minkä takia joku on jollain mittarilla menestynyt, on aina niin kuin sattuman summaa, että ne ihmiset ei koskaan ole fiksumpia kuin sinä tai kuin kukaan muu, vaan ne on vaan sattunut olemaan sit oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja kyllä mäkin katson koko ajan Netflixiä joka päivä, että en mä tee mitään menestyjä asioita. Näistähän alkaa paljastua ihan inhimillisiä piirteitä. Joo, mulla on vähän kaksijakoinen suhtautuminen kanssa näihin. Se on toisaalta tosi kiva, että nuo ihmisiä, jotka on mahdollisesti pärjännyt jollain alalla, hyvin kannustetaan eteenpäin. Ehkä tuodaan myös joissain tapauksissa esimerkkinä, että on monia eri tapoja tehdä kiinnostavia juttuja. Mutta sitten toisaalta helposti tämmöiset listaukset näyttää vähän niin kuin menneisyyden vaikuttajilta. Et eihän me tiedetä, miltä ne oikeat tulevaisuuden vaikuttajat näyttää. Ne voi olla nykyisiä syrjittyjä, ne voi olla semmoisia, että pidetään vähän naurettavinakin nykyään. Se on siinä mielessä mahtavaa, kun tuodaan, varsinkin jos tuodaan erilaisia ihmisiä esille. Joku sanoi mulle, että Suomessa me ei oikein osata juhlia onnistumisia. Ehkä tämä ei ole tyypillistä meidän kulttuurille. Tällaiset listaukset, ne on niin tosi subjektiivisia. Tavallaan että se journalismin objektiivisuus jotenkin siinä hämärtää sitä lukijalle mahdollisesti siinä mielessä, että koetaan, että tämä on joku niin totuus jostain vaikuttajista. Tietenkin se on vaan tämän työryhmän valinta. Ne asiat, mitä mä kritisoin ja mitä mä haluan, mulla on sellainen olo, että ne on mulle tärkeitä asioita. Ja mä haluan, että ne asiat saa huomiota. On ihan sama, saanko mä itse huomiota vai en. Sä oot tehnyt kuitenkin nyt aika paljon sellaisia juttuja, mistä sut on huomattu. Ja niin. Sitä on lehdissäkin kirjoitettu, mä oon nähnyt niitä juttuja. Joo. Tuntuu susta itse koskaan siltä, että ei itse tehdä mä oikeasti osaakaan mitään. Mä oon noin hyvä kuin mitä noi luulee, että mä oon. Niin, no kyllä itse asiassa tosi monesti. Esimerkiksi jos on joku artikkeli, niin se on kuitenkin joku toinen toimittaja kirjoittanut, niin sit se niin kun piirtää tavallaan tosi semmoisen hienon kuvan. Ja sit itse ajattelen, että mut mä oon vaan mä. On tässä niinku pikkuhiljaa tajunnut, että varmaan Suomi on vieläkin pienempi maa kuin mitä mä oon aikaisemmin ajatellut, että yhden kirjan kirjoittamissa niin on saanut näinkin paljon mediahuomiota. En mä sillä tavalla mitään järisyttävän ihmeellistä tee, että tosiaan opiskelin ja tutkin ekologiaa, teen niitä asioita, mistä mä tykkään. En mä näkisi tosiaan, että tästä niinku mitään. Ja superihmisiä tarvii olla. Mä olin jossain paneelissa niin kuin viime viikolla kirjamessuilla, niin sit tulee vaan sellainen olo, että mitä, että mä vaan niin kuin selitän näitä juttuja, että miksi nämä on niin kuin kiinnostavia jonkun mielestä. Mä oon sitten kuitenkin ajatella, että no, mä oon tehnyt jotakin oikein, kun ihmiset seuraa. Jos näinkin onnekas on, että saa tällaista tunnustusta ja sitten tietysti toisaalta, jos niin kuin asiat ei aina mene niin kuin niin putkeen startup-yrittäjän usein myös on. Kannattaa tietysti mun mielestä ainakin pitää mielessä se missio, että minkä takia tätä sitten loppujen lopuksi on tekemässä. Minkälainen efekti sillä oikeasti voi olla yhteiskunnallisella tasolla. Vaikka mä aina suhtaudun vähän skeptisesti siihen, että jotain ihmisiä hehkutetaan, niin mä olin näistä tämän listauksen tyypeistä aidosti aika vaikuttunut. En sen takia, että mä pitäisin tällaisia vaikuttajia jotenkin hienompina kuin muita, vaan sen takia, miten avoimesti ja analyyttisesti ne osas puhua itse siitä, miten paljon sattumaa, epävarmuutta ja epäonnistumista niiden omaankin kehitykseen on voinut kuulua. Nekin, jotka näyttää saavan hirveästi kaikkea aikaa, niin joutuu joskus säätämään kiusallisesti, kun ne saa videopuhelun mikrofoniin toimimaan. Tai sinne kättelee, no, tälleen. Hei, kiitti. Kiitos. Mä en tiedä, mitä me ollaan tekemässä. Okei, toi saattaa olla mun oma syy. Jos sä kiinnostuit näistä tyypeistä,
niin tuossa alla on jossain lisää infoa. Ensi kertaan.